Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa näistä huumepolitiikasta on tullut Yhdysvalloista ja Kanadasta. Kanadan pääministerihän kopioi näitä, hyvin paljon näitä liberaalia ajatuksia tai tämmöisiä kulttuurivallankumouksellisia ajatuksia. Ja on niitä toteuttanut sitten Kanadassa, jossa myöskin on valtavat huumeongelmat ja muut. Sitten Kanadassa tosiaan on toteutettu tätä liberaalia huumepolitiikkaa, jotta pienet määrät huumeita on täysin sallittuja. No se on vaikea sitten tehdä sitä poliisin kanssa sitä rajaa, että kun on tietty määrä, niin milloin, mihinkä se on tarkoitettu ja niin poispäin. Eli tilanne on karannut sitten siellä Kanadassa sekä Yhdysvalloissa monin paikoin täysin käsistä tämä huumehomma. Nyt brittiläinen Kolumbia siellä Kanadassa teki täyskäännöksen ja se palautti rangaistavaksi pienienkin huumemäärien tai yleensä huumeiden käytön. Ja se on ollut pakko tilanne, kun se on ihan karannut sieltä käsistä. Siis se ongelma on siinä, että te ette voi niin kuin ihmisluontoa muuttaa, siis tällä tavalla vaan, nappia painamalla. Eli jos kaikki on sallittua, niin ennen mitä myöhemmin, sitten sitäkin, mikä on väärää, niin se vaan lisääntyy. Ihminen on tavallaan myöskin sekä itseänsä suojeleva että itse tuhoinen. Ja nyt jos huumeisiin pääsee käsiksi, niin se on sama kaikin tämmöisen addiktoitumisen kautta. Niin yleensä se addiktoituminen, kun se menee eteenpäin, niin siitä seuraa jotakin hyvin ikävää. Ja sen takia tämä koko kehitys, mitä Suomeenkin ajetaan. Minäkin olen menettänyt tämmöisiä ihania nuoria miehiä ja naisia sitten tästä kuuntelijakunnasta jonkun verran, kun erehdyin sanomaan, että tutkimusten mukaan esimerkiksi kannabiksen käyttö, vaikka kannabis ei semmoinen perinteinen huume olekaan, ja varmasti sillä on myöskin lääketieteellistä käyttöä, ei siitä ole epäilystäkään. Se on esimerkiksi alkoholista, sanotaan, että se on käy yskän lääkkeeksi ja vaikka mihinkä, mutta kaikki tutkimukset on osoittanut, että ei alkoholista oikeastaan ole mihinkään hyötyä. Viinistä todettiin, että siitä on vähän hyötyä, mutta viinirypäleistä se on se hyöty, niin saa saman hyödyn, ei sitä alkoholista ole mitään hyötyä. Paitsi tietysti sitten mielialaan hetken aikaan nousuhumalassa on kiva olla, mutta laskuhumalassa on ihan kauhea olla. Ja sitten on kauheasti yritetty kehittää menetelmiä, jolla laskuhumala vältettäisiin. Mutta jos se tehdään, että se onnistuu, niin sitten ihmiset rupeaa olemaan humalassa koko ajan, jotka siihen asiaan ovat innostuneet. Mutta tämä huumeiden homma, että niitä tarjotaan tosiaan, jos on laillisia edes ne pienet määrät, niin niitä tarjotaan sitten ihan joka puolella aluksi ihan ilmatteeksi. Suomessakin näissä disko- ja muissa piireissä, niin kuin me tiesimme, jauhojengin, niin tämä Palander sanoi, että hän tuntee ihmisiä, jotka sen jauhojengin kanssa tekemisissä, että kyllä siellä, missä se Sanna Marinkin liikkui ja siellä niin kuin jauhoa, minäkin tein sen videon, niin joka on suhteellisen kai suosittu, ihan tietysti siinä nyt oli huumori mielessä se tehty, mutta ehkä sen huumoriakin voisi joskus laittaa, mutta se on vakava asia kuitenkin. Niin tämä huumeiden leviäminen, että siellä jauhojengissä käytetään huumeita. Jos meillä on pääministeri, joka liikkuu se porukoissa, jossa käytetään huumeita, niin ei sekään nyt kauhean hyvä. En voisi kuvitella, että Petteri Orpo menisi jonnekin jauhojengin kanssa. En ole kuullut, että hänen asunnossaankaan olisi pyörinyt tällaisia virka-asunnossaan näitä nuoria, jotka ovat tällä tavalla, jolla voi olla yhteys huumeisiin tai jokin muu. Eli meillä on nyt aika maltillinen hallitus ja ei siellä vaikka Riikka Purraakaan voi kuvitella oikein huumeita vetävänä. Hän on vielä vaikea, kun hän on kasvissyöjä ja juo vielä tämmöisiä terveysmehuja ja kaikkia, niin aika vaikea sitä on saada nyt jotain inhottavaa lihansyöjää tai jotakin muuta, mitä nämä vihervasemmisto ainakin tai vihreät ainakin halusivat aina nähdä, että lihaa syövä
tuota, ihminen on jotenkin, tai mies vielä, ja on jo on myrkyllistä maskuliinisuutta, jos on oikeasti mies. Mielenkiintoista. Mutta joka tapauksessa, niin nyt siis Kanadassa ja Yhdysvalloissa on samoiten joissakin paikoissa, osavaltiossa ne huumeet laitettu uudestaan rangaistavaksi pakon edessä. Ja nyt jos me Suomessa helpotetaan tätä politiikkaa, eli siis kannabis esimerkiksi, siinä on terveydellistä vaikutusta, se lievittää kipua, se aiheuttaa tiettyjä asioita. Onhan aikanaan siis maailman sivun esimerkiksi huumeita käytetty, esimerkiksi sieniä, jotka aiheuttaa hallusinaatiota, niin uskonnolliset kokemukset vanhastaan, se on ihan tieteellisesti todettu, on perustuneet tämmöiset voimakkaat, tämmöisten huumaavien sieniä ja muiden pääsee transsiin ja muuta, eikä siinä ole mitään, se on ihan selvä asia. Mutta se ongelma on tässä kannabiksessakin, että ensinnäkin siihen kuluu varmaan rahaa aika tavalla. Ratkaiseeko se ihmisen ongelmia? Ilmeisesti ei. Ei se kannabiksen käyttö, vaikka jos on ADHD tai jotain muuta vastaavaa, niin emme ole nähnyt enkä kuullut, että sillä kaikki ongelmat mitenkään poistuisi, vaan se vaan kiihdyttää sitä, koska sitten sitä tarvitsee enemmän. Ja näin on esimerkiksi ADHD, joka on nyt levinnyt, että jossakin luokissa jo 20% lapsista, jotka on ADHD-määritelmiä. Mutta oleellinen on siinä, että sitä haetaan sitä määritelmää, koska se mahdollistaa laillisen huumeiden käytön. Vaikka ne sitten sanoo, että vaikka ne on huumeita, niin ei ne ole huumeita. Eli ADHD, kun hän ottaa tämmöistä, joka on siis ihan huume, niin se ei olekaan hänelle huume, vaan se rauhoittaa häntä. Mutta siis onhan se huume, ja se huumehan se rauhoittaa. Ja siinä on se vaara, että koko ajan annosta pitää kasvattaa, ja huumeissa pitää olla hyvä, se tekee sen riippuvuuden, addiktoitumisen. Niin tämän mä oon vaan tuonut esille, että yleensä kannabiksen käyttö ei jää kannabiksen käyttöön, heroinin käyttäjät esimerkiksi, lääkärit ja alan asiantuntijat sanovat, että he ovat kaikki yleensä aloittaneet kannabiksella. Ja mullakin on ollut täällä kiertueella tämmöinen vieras, joka on ollut nuoruudessaan ja aika pitkäänkin huumeiden käyttäjä. Niin hän sanoi, että kyllä se niin on, että se kannabis ei ole perinteinen huume, vaan sehän on kasvi, joka on ihan luonnossa. Ei ole keinotekoinen huume, mutta ja sitä voi kasvattaa. Mutta ei se jää. Hän sanoi, että se, ei hän tiedä juurikaan tapauksia, jossa se kannabiksen käyttö, kun se alkaa, niin se jäisi vaan kannabiksen käytöksi. Koska annoksia pitää suurentaa ja se vaikutus, jotta sen saa, niin sitä ajautuu helposti näihin huumeisiin. Ja huumeitahan annetaan esimerkiksi vähän ennen kuin ihminen on vakavasti sairas ja on hirveitä kipuja, niin kuin mun isällä. Niin morfiiniahan siihen työnnettiin ja se varmaan auttoi. Minä en tiedä, en todellakaan tiedä mitä siellä aivoissa tapahtuu. Onko sitten vaan riemussaan, kun on kipu, että häviääkö se kokonaan, mitä sille tapahtuu. Ainakin meidän roopekoiralle niin lääkäri sanoi, että ei enää mikään huumeetkaan auta sen kivun lievittämiseksi, kun oli neliraavan harvaus, että kyllä se, että on parempi, että tukutetaan pois tai piikitetään pois. Mä en tiedä, mitä koirat tuntee, mitä ei ja näin, mutta ainakin Roope katsoi viimeiseksi sillä lailla vetoavasti, en mennä siihen. Mutta joka tapauksessa, niin kannattaako meidän niin kuin yhteiskuntana ruveta ruokkimaan tällaista tilannetta, että meillä on yhtäkkiä ADHD-väkeä kauhean paljon, siis varmaan. Kun se ongelma on siinä, että sitä haetaan sitä määritelmää, mitä se tarkoittaa, ei ole loppujen lopuksi mitenkään tarkasti määritelty. Se taudin määritys perustui siihen, että saadaan lääkitystä. Silloin kun 500 uutta nimikettä kehittiin, niin tämä oli yksi niistä. Lääketeollisuus oli sen takana. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että väheksytään, että ihmisillä voi olla tämmöistä oireita, mitä ADHD:hen liittyy. Sitten sanotaan, että tilanne on se, että
niitä on ollut aikaisemminkin, mutta nyt vasta niihin kiinnitetään huomiota, ne ADHD. Mutta miksi niihin kiinnitetään huomiota? No kun ne on, nämä ihmiset on todella ongelmallisia, moniongelmaisia. Ja sitten sanotaan, että tytöt on peitellyt tämän asian. No, voi ollakin tietysti, että osa on peitellyt, mutta eihän siis, ei se, että on yliaktiivinen, miten se voi peittää? Selittäkää mulle. Jos ei ole yliaktiivinen, vaan on niin kuin enemmänkin rauhallinen, niin miten, mikä ADHD se sitten on? No joka tapauksessa niin sit sanotaan, että se tilanne on niin, että nyt sitten tytöt voi, sehän on tämä niin kuin villitys, että rikoksia tapahtuu tai paljastuu enemmän kuin niitä ilmoitetaan. Että aikaisemmin ei ole ilmoitettu tai jotain muuta, aina keksitään joku tällainen. Mutta kun, jos rikoksia tapahtuu enemmän, niin sitten niitä on enemmän. Ihan sama, onko niitä aikaisemmin ilmoitettu tai ei, niin se on tosiasia, että rikoksia tapahtuu paljon enemmän tai paljon. Ja se on myöskin tosiasia, että tämä ADH ei tunnu onnistuvan. Ei nämä huumeet poista sitä, niitä ongelmia, mitä siinä ADHD:ssä. Jos siinä on esimerkiksi talouden tämmöinen holtiton rahan käyttö, niin ei se sillä huumeella mihinkään ystävät katoa, tai kannabiksella, tai millä, todennäköisesti vaan pahenee. Ja tässä on se vakava juttu, mikä Yhdysvalloissa aikanaan tapahtui, nimittäin kun demokraatti oli siellä vallassa, niin siellä suosittiin juuri näitä, siellä oli paljon näistä yliopistoista, tuli näitä psykologeja, jotka oli tällä tavalla vähän, siis puhutaan silloin radikaalien vuosien jälkeen, niin ne oli niin kuin radikaaleja, niin ne siis kehitettiin näitä erilaisia terapeita, siis varmasti osa ihan hyviäkin. Mutta että valtava, sanotaanko tämmöinen buumi tälle psykologialle ja muualle kehitettiin. No sitten tuli republikaaneja valtaan. Ja ne rupesi tekemään tutkimuksia sosiologiaan, tuli myöskin republikaanien kannattaja, kun oli olleet yleensä marksilaisia ja vasemmistolaisia. Sosiologisko ei voinut olla kommunisti, mutta saattoi olla sosiologi. Ja sitähän tulee tämä tieteellisen vasemmistolaisuuden, marksilaisuuden korostaminen. Se on ihan vanhastaan, että sillä yritetään hämätä, että joku tämmöinen järjetön ideologia, jolla ei ole mitään kaikupohjaa todellisuuden kanssa, niin se on järkevää, kun se on tieteellistä. Se on vähän niin kuin tuntemattomassa. Sanotaan, että jos sä sanot, että sulla on nälkä, niin ne lyö sulle sellaisen kaleritaulukon, että se näyttää, että sulla ei voi olla nälkä. Eli vähän tämmöisestähän tässä huijaamisessa on kysymys. No sitten kun tämä koko homma mentiin läpi, niin todettiin, että näitä mielenterveyspotilaita, mielisairaalta ja mitä tahansa, niin ne ei oikeastaan parantunut ollenkaan. Ne vaan oli siellä suljetussa laitoksissa, tai jos ne oli mielenterveys, niin ne ei ne, niin kuin tämä koko tämmöinen mielenterveyssysteemi, se vaan tuotti sen omistajille valtavia rahasummia ja antoi valtavasti työpaikkoja näille, sanotaanko vasemmistolaisesti ajatteleville. Mutta sen tulokset olivat tosi laajoja. Ja niin republikaanit sitten yhdessä vaiheessa alkoi lopettaa tätä toimintaa ja sen yhteiskunnallista tukemista. Ja valtava määrä psykologeja jäi sitten työttömäksi, myöskin psykiatreja, mutta psykologeja erityisesti. Jonka jälkeen he keksivät muuttaa taktiikkaa. Eli näihin, kun siellä on 70 miljoonaa herätyskristittyjä tai yleensä paljon kristittyjä aktivisteja ja seurakunnissa sitten nämä pastorit rupesivat saamaan virallista koulutusta ja koulutukseen sitten jossain vaiheessa otettiin näitä psykologisia asioita, ettei nyt vaan jotain raamattua tuijotella ja raamattusta puhuta, vaan yhä enemmän ruvettiin puhumaankin psykologisiin termein. Mutta kun eihän se pastorista nyt kuitenkaan ihan psykologia saa, niin se sieluhoito alkoi muuttua tietysti tämmöisen psykologian sääntöjen mukaan, mitä Suomessa esimerkiksi, että menette sinne, niin se pappi
kuuntelee, ei se nyt varmaan mitään juurikaan Raamatusta puhe, eikä Raamatun moraaliseriittisistä asioista, vaan kuuntelee teitä ja niin kuin joku kananen siinä sitten kotkottaa ja itsekin viettää semmoista elämää, että aika vaikea siinä on toista ojentaa mistään asiasta. Että se on se, sanotaanko, tunnustus tälle kanaselle, että hänen varmaan nämä arvopohjansa on sen verran matala, että on vaikea löytää asiakastakaan, jolla olisi vielä matalampi, niin ainakin mulle on kerrottu. Mutta hän onkin sitten suosikki ja julkkimo tässä meidän mediajärjestelmässä. Mutta joka tapauksessa niin siis ne keksi sen, että kun ei pastorilla ole kuin rajallisesti aikaa, niin että kaikki käyvätkin psykologilla juttelemassa ongelmistaan. Sinänsä ihan fiksu ajatus, että on joku ulkopuolinen taho, mutta kun totuushan on se, että kuka tahansa onnistuu kuuntelemaan, kun te käytte kertomassa omista asioista, niin se helpottaa. Ja niin sitten kehitettiin, että se psykologia alkoi olla kaikkialla. Mutta nyt siis sen jälkeen, ei ole oikeastaan ollut tutkimuksen eliitti hyväksyi tämän, koska se on valtava bisnes tämä psykologiahomma, niin kuin on nähnyt nämä huumeetkin. Siis nyt huumeet on lailliset huumeet tullut tämän ADHD-hoidon ja monen muun kautta ihan lailliseksi. Myöskin lääketieteistä kannabista kai saa määrätä ja ainakin sitä ajetaan. Niin nyt ei ole kysymys siitä, että eikö huumeet voisi auttaa, jos mun isä on kuoleman toreissaan, oli varmaan morfiini mahdollisesti auttoi. En tiedä, mitä hän koki, mutta varmaan helpotti vähän ennen kuolemaa. Mutta nyt me annamme näitä huumeita jo nuorille, eikä olla ihan kuolemassa toivon mukaan, niin se synnyttää riippuvuuden näihin huumeisiin. Ja huumeet ei ole todistettavasti ratkaissut ihmisten ongelmia. Ei holtitonta rahan käyttöä, ei ihmissuhteita, ei mitään. Siis nämä ADHDkin, niin ei ne mitään onnellisimpia ihmisiä ole. Ne saa mielestään niistä huumeista apua ja varmaan saavatkin. Mutta se tilannehan vaan pahenee, koska annoksia pitäisi kasvattaa, jotta saa saman vaikutuksen. Ja kun on todettu, että esimerkiksi se dopamiinin puute olisi nyt yksi sellainen keskeinen tämän ADHD ja yleensä masennuksen ja kaikkeen sellaiseen, niin on todettu, että on yksi keino, se on kova liikunta, todella kova liikunta, joka parhaiten antaa sitä dopamiinia ja on paljon parempi kuin yksikään huume. Niinhän se oli semmoinen kampanjakin, että liikunta on parasta huumetta. Niin se on ihan todistettavasti todettu, että se antaa positiivista sitä dopamiinia ja sitten sitä haluaa sitä liikuntaa siihen addiktoitua, mutta se on paljon terveellisempää addiktoitua johonkin, joka kasvattaa kuntoa ja parantaa terveyttä. Tietysti siinäkin voi mennä joskus ihan ylitse, mutta niitä tapauksia on huomattavasti vähemmän kuin verrattuna, mitkä jää huumeen koukkuun. Ja näin olemme nyt järjestämässä Suomessa ja muualla tämmöisen aikapommin. Eli huumeiden käyttö lisääntyy ja ongelmien ratkaisukyky vähenee. Eihän se, jos sä otat huumeen, niin sun ei tarvitse, ja niiden vaikutus on rajallinen ja näin poispäin, sä jäät siihen koukkuun, mutta sä et silloin selvitä niitä perimmäisiä ongelmia. Nyt monesti ne on lapsuuteen liittyviä asioita, ydinperheiden hajoamiseen liittyviä asioita, vaikka kuinka monta nuorta, niin pakenee sitä, että on avioero perheestä. Ja kun on solidaaris, jos on vaikka tyttöjä, niin äitille, niin ne ei voi niin kuin myöntää edes, jos äiti on ottanut vaikka avioeron, että siinä nyt olisi mitään ongelmaa. Ne tavallaan syyttää itseään. Ne saattaa sanoa, että minä en halua sotkeutua teidän väleihin, jos siis vaikka isä haluaa auttaa tytärtä ja sitten toteaa, että miksei se äiti voisi auttaa myöskin. Ja miksei äiti opasta, miksei äiti siitä sellaisia arvoja, mitä pitää äitelle kuulua. Monesti sitten, jos se kumppanilla ei ole näitä arvoja, niin vaikeahan sen äitinkään niitä on sitten todellisuudessa ajaa. Mutta siis lapset yleensä kärsii justiinsa tuosta äitisuhteesta, jos se ei ole ollut
semmoinen turvallinen, rakastava. Ja nyt on just ollut tutkimuksia, että aina alle 3-vuotiaaseen, varsinaisesti se 0-1 on se tärkein, mutta 3-vuotiaaseen asti, niin se lapsen kehityksen ratkaiseva tekijä on, minkälainen rakkaudellinen suhde on äiti. Sillä luodaan se turvallisuuden tunne. Isälläkin on merkitystä, mutta erityisesti se on biologisesti rakennettu äiti. Ja nyt melkein Suomessa taitaa olla kaikki äidit, hyvin vähän on, suurin osa äideistä on työelämässä, hyvin vähän tekemissä lasten kanssa, vie ne sinne päiväkotiin, päiväkerhoon, mihinkä vievätkään, ja ovat entistä vähemmän lasten kanssa tekemisissä, ja lapset tulee kiukkusena sieltä, jotenka he sitten, ja ovat itse kiukkusia, kun ovat työpäivänsä tehneet, niin kaikki yritetään niin kuin vaan, että joo, lapsi saa tehdä suurin piirtein mitä haluaa, kunhan on vaan pois silmistä ja nukkuu ja näin poispäin. Eli me ollaan rakennettu tällainen kehä, ympyrä, jossa tuhotaan ihmisen peruselementit toimia tasapainoisena aikuisena ihmisenä. Ei se, että ihmisen psyykkiset ongelmat yritetään panna sillä tavalla ratkaista, että otetaan huumetta. Niin eihän se ratkaise. Ei se ihmissuhteita ratkaise, että otat huumeita. Ei se ratkaise niitä ollenkaan. Ei rahan käyttöä, ei mitään näitä elämän perusasioita. Ei se ratkaise äitisuhdetta, vaikka sä kuinka imisit huumetta, vaikka sähkötupakkaakin, joka nyt on osoittautunut aika vaaralliseksi sekin ihmisen terveydelle, kun siellä on lyhyä ja monta muuta asiaa, mutta jo se siitä. Niin joka tapauksessa nämä ei ratkaise sitä äitisuudetta. Ja nyt kun nämä ihmiset, jotka ottaa huumetta, ne on entistä heikommin pystyy toimimaan äitinä tai isänä. Ja seurauksena on sitten, että lapset on entistä ongelmaisia. Ja koko ajan ongelmat lisääntyy. Ja ei siirry sukupolvelta toiselle sen sijaan, että siirtyisi positiivisia elämättiä, niin syntyykin näitä ikäviä asioita. Levitetään tätä, annetaan ongelman kiertää. Kun tavallaan, niin kuin Amerikassa ainakin yhteen aikaan puhuttiin siitä, se ei nyt ole enää niin suosittu, mutta se oli republikaanit toisen esille ja demokraatistakin osa hyväksyi, että annetaan hyvän kiertää. Niin sukupolvelta toiselle ne, mitkä on hyviä asioita. Ja uskokaamme tämä, että ne asiat, jotka aiheuttaa riippumatta addiktoitumista, pääsääntöisesti ne on huonoja asioita. Oli se sitten sokeririippuvuus, syömisriippuvuus, mikä tahansa, tai huumeriippuvuus. Ainut semmoinen, joka on todettu, että aiheuttaa positiivista riippumatta, on melkein tuo, sanotaan niin kuin liikunta tai aivojen käyttö, pohdiskelu ja asioiden oivaltaminen ja oppiminen. Ne on semmoisia, jotka ovat positiivisia, sen on tarkoituskin. Ja nyt tosiaan sen sijaan, että lapsiakin ja meitä kaikkia innostettaisiin liikkumaan, on se sitten tämmöistä kotiaskaretta, öötyliikuntaa tai mitä tahansa, niin se on tärkeä. Ja silloin, kun lapsi on fyysiset edellytykset, niin se pitää olla se liikunta riittävän kovaa niin, että tulee kunnolla hiki ja hengästyy ja kehittyy siinä. Eikä saa jäädä siihen johonkin tasoon, vaan pitää jatkaa siitä tasosta eteenpäin, jotta saadaan se dopaminin vaikutus ja se tulee. Onhan se nyt paljon järkevämpää tuolla juoksemalla, telmimällä, hiihtämällä, pyöräilemällä, luistelemalla, millä tahansa. Pelaamalla jotain peliä tai jotain muuta saada hoitoa itselleen, kuin että sen kaiken korvaa joku huume. Ja se, että mikä on huume, kaikki sellainen, joka aiheuttaa meissä selvää addiktiota, niin kuin sen, että liikunta on paras huumetta, niin mun mielestä se on ihan hyvä määritelmä huumeille. Ja vaihtoehtona on se, että meillä olisi lämpimiä ihmissuhteita, aikaa toisillemme ja että me niin kuin pystyisimme avoimesti kohtaamaan omat traumamme ja muut,
eikä siirtämään niitä toisille, vaan itse selvittämään niitä ja sitten katsomaan eteenpäin, ettei me jää ikään kuin, joka vaivojansa vaikertaa, se on vaivojansa vanki, sanotaan. Tämäkin on yksi nykyajan ilmiö, että sen sijaan, että mentäisiin eteenpäin ja ponnisteltaisiin, ratkaistaisiin ongelmia, niin ruvetaan ruikuttamaan sitä, että kun oli ankara, ikävä lapsuus ja vähän huumeita, ei kun leluja. Mutta nyt on sellainenkin sukupolvi, joka saattaa sanoa, että kun lapsuudessa oli vähän huumeita, niin tuli tämä ADHD-ongelma, että kun olisi saanut enemmän huumeita jo silloin, niin hyvin olisi pärjännyt. Ja nyt lääkkeitä, tämmöisiä huumeen kaltaisia, mitä tahansa, on yhä nuoremmille Amerikassakin lääkettä. Siis tämän lääketeollisuuden valta ja se, että se on saavuttanut niin suuren vallan länsimaissa, että ne tosiaan kontrolloi paljon asioita ja siinä on valtava lääketeollisuus, koko lääkärikunta ja koko homma on valtava business. Vähän niin kuin tämä vihersiirtymä, että siinä nämä vihersiirtymä, niin kuin tässä joku asiantuntija sanoi, että se on siis sitä, että lopultakin, kun ihan järkevääkin vihersiirtymää voisi olla, mutta nyt se on sellainen, että rahat siirtyy niille, jotka sitä vihersiirtymää markkinoi. Niin se on niin kuin siirtymä, että toisilta siirtyy rahat niiden pussiin, jotka sitä vihersiirtymää korostaa ja markkinoi. Ja se on valtava määrä tiedemiehiäkin, jotka saa siitä palkkansa, että ne puhuu vaan siitä, että vihersiirtymä, että nyt vaan kaikki pahenee ja lämpötilat nousee. Totta kai lämpötilojakin nousee, maailman historian kautta on ollut näin. Mutta semmoinen hysteria tässäkin asiassa, niin ei ole mistään, no ei se sitä ihme ole, että kun jos opettaja sanoo, niin kuin tämä yksi opettaja, joka oli äitiyslomalta palas ja tuotat opettamaan, ja häntä haastateltiin sitten radiossa, en muista mikä lähetys se oli, mutta kuulin sen silloin, niin kun autolla ajoin, niin hän sitten sanoi, että tämä toimittaja kysyi, että mikä hänen niin kuin tärkein asia nyt on sitten, kun hän on äitiyslomalta palannut, niin hän sanoi, että se on tämä ympäristöahdistuksen levittäminen näille oppilaille. No tämä toimittaja sanoi, että miksi se pitää niin, koska muuten ei tapahdu muutosta, jos ne ei oppilaat ole äärettömän ympäristöahdistuneita, niin ei tästä ympäristössä tapahdu muutosta. Kun ne ladataan tämmöiseen ahdistuneisuuteen, niin silloin tapahtuu se muutos. Mutta ahdistuneisuus, onko se nyt joku sitten tavoite? Kyllä se varmaan on niin, että järkevät ihmiset toimivat järkevästi, kun heille puhutaan järkevästi. Ja meidän pitäisi päästä kaikesta tämmöisestä vouhottamisesta eroon. Ja perustua siihen tosiasioihin ja kaikessa asiassa on hyvä olla myös maltillinen. Mutta silloin kun nähdään, että epäkohta on karannut käsistä, niin kuin meidän koulujärjestelmät, armeijan kehitys, tässä infran dronehommat, kaikki on vähän niin kuin menty vähän niin kuin niin paljon eteenpäin, että vaatisi muutosta, niin sitten pitää olla valmis muutokseen. Jos huumeet alkaa levitä niin, että se alkaa karata kokonaan kontrollista, niin silloin ehkä kannattaisi miettiä, että pitäisikö, mitä sille asialle pitäisi tehdä ennen kuin se vaan pahenee ja pahenee. Ja se, että kuinka paljon näillä kalliilla terapialla oikeasti hoidetaan ihmisten asioita. Eli kannattaako palkata 7 000–10 000 euron palkkaisen psykologin semmoiseen hommaan, mikä naapuri Ville tai Maija voisi hyvinkin kuunnella. Me tarvittaisiin siis ihan vapaaehtoisia ihmisiä, mutta ne ei halua, koska silloin bisnekset ei pyörisi niin hyvin. Me tarvittaisiin ihan vapaaehtoisia ihmisiä, jotka kuuntelee toisia ihmisiä, ihan kuuntelee. Ja sitten ehkä jotain omiakin ajatuksia voi siinä kertoa. Mutta se, että ihminen haluaa tulla kuulluksi. Ja jos ei lapsena äiti ole kuunnellut, erityisesti äiti, mutta myöskin isä, niin siitä menee kyky ihmisen puhua luottamuksellisesti kenenkään kanssa. Koska se
Varhaislapsuus muodostaa sen luottamuksen ja kaiken perusta. Näin se vaan on. Kaikkea hyvää teille. Tilatkaa kanava, kommentoikaa, peukutellaan kovasti. Kiitos teille. Mietitään, pohditaan. Yritetään ymmärtää ja yritetään jopa rakastaa toisiamme niin kuin sellaisella, jota sanotaan lähimmäisen rakkaudella. Kiitos paljon. Hei hei.